Erinomaisen loistavaa päivää kaikille. Eletään marraskuun ensimmäiseen päivään ja tällä kertaa ollaan täällä metäisyyshommissa kahden päivän jahtireissulla. Ja aamulla oli hyvästi pakkasta, auton mittari näytti parhaimmillaan 9 astetta ja lähdettiin kävelemään autolta, niin siinähän pari teertä oli heti autolla tienlaajassa siinä, mutta niistä ei se enempää sitten välitetty. Ja käveltiin aukon yli ja sitten tultiin tämmöiselle isommalle suolle ja kytisteltiin tässä, vaan ei täällä mitään näkynyt, niin lähdetään tästä sitten tuonne autiotuvalle päin ja laitetaan siellä tupaa lämpimäksi ja viritellään vehkeitä ja käydään sitten iltapäivällä tuolla vähän kävelemässä, jos aukolta yhytettäisiin sitten lintuja. Ja huomenna sitten käydään aamulla kanssa jossakin päästä metällä ja esitellään tässä videolla sitten lisäksi vähän myöhemmin noita uutuustuotteita, mitä on metästyskäyttöön saatu, niin katsotaan mitä on sitten tällä reissulla mukana, mutta eipä tässä vaiheessa vielä tämän kummempaa, niin lähdetään tuonne autolle hipsimään ja lähdetään kohti autiotuppaa. Autiotuvalle päästy ja kamiinnaan tehtiin tuleet ja seuraavaksi aletaan sytyttämään tähän pihalle tulta ja ruvetaan vähän makkaran käristykseen ja sen jälkeen käydään sitten tuolla vähän kävelemässä ennen kuin pimeä tulee, että onko sillä lintuja liikenteessä. Mutta seuraavaksi aletaan tekemään kiehisiä ja meillä on tässä tämmönen ihan tuliterä puukko, Wolfs & Schroeder, saksalainen puukko, suunniteltu suomalaiselle erämiehelle, 20 senttiä pituutta puukolla ja terä on saksalaista karkkaistua terästä, niin otetaan paketista pois ja katsotaan miten sillä saadaan kiehisiä tehtyä. Niin siitä se lähtee, nuotiosytytys liikkeelle. Päällepäähän tämä puukko oikein niin hyvän näköinen ja kokeillaan miten sitten tuppi istuu. Niin mennään ihan suht kevyesti ja ei puttaa kyllä ihan vähin kummin. Niin käytössähän se sitten nähdään, että miten se pysyy ja minkälaiseksi tuo tuppi tuosta muotoutuu. Mutta lähdetäänpä tekemään kiehisiä, niin otetaan vaikka tuosta tuo pienempi puu alakkuun, niin katsotaan miten se lähtee siitä tulemaan. Kyllä tämä terävältä vaikuttaa, että kiehiset saa kyllä tehtyä. Eiköhän me tuletkin saa tehtyä. Niin tehdään semmoiset pikkuset tulet, niin emme koko iltaa sitten tuohon makkaranpaisto ja syömiseen. Niin keretään sitten illalla syödä vähän paremmin. Pikkuinen välipala tähän väliin, niin jaksaa sitten kävellä. Täällä on tosi aikaisemminkin käyty ja tuo Suomessa aikaisemmin käyttiin tuossa aamulla, niin se on ollut kyllä varma paikka teerien osalta, vaan en tiedä, se on varmaan liian myöhä jo tämän marraskuun alaku tänne suolle, niin enemmän kannattaa ehkä noita aukonlaitoja ja noita suoreunoja kävellä, niin jos se tullaan syömään, niin löydettäisiin joku lintu tällekin reissuun. Nyt on syöpästy, niin lähdetäänpä kävelemään näiden soitten laitoja ja käydään yksi aukko hikahtelemassa. Ja tässä on tommonen pikkuinen lampi, niin tässä oli semmonen 3-4 senttiä jäätä, niin alkaa olla kohta pilkkikelien aika, hei, mutta katsotaan, löydetäänkö tänne mehtoita teertä tuolta syömästä, niin ennen kuin pimeennään. Piti pysähtyä välillä ihan istuskelemaan ja katsomaan tuota auringonlaskua. On kyllä komea ja suoki on tullut sopivasti kuurassa ja kestää kävellä, niin on kyllä mahtavat maisemat tämmöistä suojelumehtää. Vaan hiljaista on, lintuja ei näy, mutta ei kyllä kuulu muitakaan mehtämiehiä olevan liikkeellä. Kävelen tuosta pikkusen matkaa vielä ja koukataan sitten takaisin tuonne autiotuvalle. Huomenna sitten jatketaan tuonne suon taakse. Siellä on se suomisantti aamulla, niin mennään huomenna aamuna sinne vielä passiin, siinä semmonen aukko suon lajassa, niin jospa ne sinne tulisi. Ja jos ei mitään näy, niin
lähdetään huomenna sitten kiertelemään vähän noita aukkoja siinä päivän mittaan. Eiköhän me jotain nähdä kuitenkin. Jos ei tänään, niin viimeistään huomenna. Tällä reissulla meillä on mukana Haaghuusin Korpimäki 35 reppu. Ja käydään seuraavaksi vähän läpi sen ominaisuuksia. Eli tosiaan tämähän on päivärinkka, joka toimii myös aseen reppuna, koska tähän on integroitu tämmönen asekotelo. Ja asekotelo löytyy täältä repun pohjasta, jonka saa tarvittaessa käännettyä tuonne taakse, niin ei ole sitten haetolla, jos sitä ei tarvitse. Ja sitten täällä päällipuolella löytyy tämmönen pussukka, jolla saa aseen perään piiloon, varsinkin näistä lyhempipiippusista kivääreistä, niin ei sitten mene roskeet tuonne repuun sissä eikä kolhi sitä asetta, mitkä sitten oksat. Käydään vähän tarkemmin läpi sitten myöhemmin, että miten se ase tuonne laitetaan, mutta mitä muuta tässä repussa on, niin on verkkopussi vetoketjulla. Tänne saa esimerkiksi riistaa tai likaiset vaatteet laitettua. Tämänkin pussukan saa tarvittaessa irti, jos haluaa. Repusta löytyy erilaisia säätöjä monesta eri suunnasta. Löytyy hartioiden ja repun välistä, lisäksi tästä päältä, sivusta. Sitten on lantioremmi ja rintaremmi. Ja solet on kestävää materiaalia ja lisäksi näissä niin kuin lantiovyössä esimerkiksi on tämmöinen hyvinkin paksun pehmuste. Lisäksi pehmuste löytyy yläselän alueelta ja täältä ristiselän alueelta, niin saadaan selkeän mukavan tuntoseksi. Ja sitten kun on näitä eri kiinnitys- ja kiristysvaihtoehtoja niin kuin täällä päällä ja sivussa, niin sinne saadaan sitten vaikka makkuupussiin sijoittua sitten tarvittaessa ja muita eri tavaroita retkeajaksi. Lisäksi tässä lantiovyöstä löytyy aseen patruuna pidike. Esimerkiksi haulikon patruunalta tuohon ihan hyvin sopii. Taittaa olla tuossa puolella 9 panokselle ja täällä puolella kansa. Eli 18 panosta saa yhteensä tuonne sopimaan. Ja sitten täältä sivusta löytyy, mitä ainakin itse arvostan paljon, on tämmönen oma taskusa. Ja sieltä löytyy istumealuune, eli tämmönen sopivan kokoinen ja mukavan tuntusta materiaalia tämäkin. Tämmönen pieneen tilaan menevä ja kulkee aina tuolla repun mukana. Laitetaan se takaisin kuitenkin tuonne, niin se on siellä nätisti. Sitten, mikä kans on hyvä, jos lähtee vaikka sateella retkelemään, niin täältä repun pohjasta löytyy tämmönen sadesuoja. Eli se on kans kiinni tuolla repuussa, niin ei pääse puttoamaan eikä unohdu matkasta. Ja tämä voidaan sitten laittaa tarvittaessa sitten tähän repuun päälle. Repuun päälle, niin ei kaastu sitten kamppeet. Esimerkiksi jotta kameravehkeitä vaikka tuolla repussa on, niin aika paljon estää sitä kastumista sitten tämä sadesuoja. Repusta löytyy useita eri taskuja. Selkäpuolella on 2 erilaista taskua. Esimerkiksi kiväärin panosrasioille kummallakin puolella. Eli 2 rasiaa sopii ainakin tuohon ihan hyvästi. Ja sitten täällä alahalla on omat taskut. Tässä on ja sitten on vielä tuommoinen toinen vähän isompi tasku sitten siihen. Ja sitten tämä itse päätasku. Kun sinne päästään, niin se on tavallaan jaettu 2 osaan. Tarvittaessa sen saapi 1 isoksi taskuksi, mutta sitten voi tuommoisella välipohjalla niin säättää, jos haluaa eri 2 kerroksia näitä tuotteita, niin tässä aukastetaan nämä tarrat, niin täältä saadaan tämmönen isompi tila tuotteita varten. Eli tosi kätevä silleenkin saadaan säijettyä sitä tilaa halutunlaiseksi. Nyt kun ollaan kahtelemassa latvalintuja, niin itse pidän tuota kiikarikivääriä joko repuussa tai niin kuin tässä tapauksessa käsissä. Tälleen kun kävellään tuolla soitten laitolla, niin se on mukavana kiikaroida tuonne laitapuihin, että josko sieltä mehto tai teeri löytyisi. Niin kuitenkin haulikko aina varalta mukana, niin laitetaan se tuonne reppuun ja katsotaan seuraavaksi, miten se sinne asettuu ja
sopii. Tämä on kuitenkin aika pitkäpiippunen tämä kivääri, niin kokonaan se sinne ei sovi, mutta uskon, että kuitenkin ihan hyvästi. Eipä siinä muuta kuin otetaan pussukka auki ja katsotaan, että tämä toinen puoli täältä on valmiiksi tuonne laitettu. Niin ilman mitään isompia väkivaltoja, niin työnnetään tuon pyssy tuonne ja sitten kun se on tunttu, että se on siellä ihan perällä, niin itse laitan tämän vielä tämän pussukan kiinni, niin ei mene mitään roskeja ja ei tosiaan hakkaavu tukki eikä nuo rauhat sitten pilaalle. Niin sehän on oikein näppärästi siinä ja soppii hyvin ja kohtuullisen tukevasti, niin saadaan vielä tätä eri säätöllä vielä vähän kiristettyä, niin se ei heilu siinä sitten puolelta toiselle. Nyt kun on ase pussissa, niin laitetaan reppu selkkään ja katsotaan mitä säätöjä se vaatii. Ainakin äkkiseltään tunnustaa ihan selässä ihan hyvältä. Laitetaan tuota lantiovyötä tuohon kiinni ja sitten pikkusen kiristellään noin sopivasti ja sitten vielä rintaremmille sama homma, että vähän kiristetään ja aika hyvältä tunnustaa. Pientä hieno säätöä voi tehdä jatkossa vähän tunnustella, että miten se tuossa kävelessä tunnustaa, mutta ainakin alustavasti ihan hyvän tunnon. Lähdetäänpä kävelemään tuonne suun laittaa eteenpäin ja katsotaan, löydetäänkö me tätä mitään tällä kertaa. Se olisi uusi aamu ja uusi yritys. Tultiin auringon nousu aikaan tähän suolle ja tuolta noin puolesta kilometristä kuuluu kauhean pulputus. Suhautellaan ja toivotaan, että tähän tulisi joku teeri. Tässä yleisesti on ihan hyvä paikka, että tuossa on tuommoisia saarekkeita. Metään tuommoisia laitoja, niin siihen monesti istuu. Jäänpä odottelemaan. Siinä semmonen toistakymmentä teertä oli, vaan ei pitkään soinut, ne lähti tuonne eri suuntaan, yksi kelesi tuonne aukolle puihin. Ootellaan tässä vielä vähän aikaa ja syöpästään vähän se välipallaa ja lähdetään sitten kävelemään itsekin tuonne aukkoille päin, niin jos ne kaikki teeret meni tuonne istumaan, niin jos me sieltä niitä löydettäisiin. Käytiin kävelemässä samaa lenkkiä, mikä eilen illasta toisinpäin. Ja siinä oli tosiaan aukkoa ja suolaa, että erittäin hyvännäköistä maisemaa, mutta ei siellä vaan lintuja näkynyt. Siinä ennen kuin lähdettiin kävelemään, niin syöttiin vähän välipallaa ja yksi teeri lenti sitä pää yli, mutta se ei istunut siihen laitapuihin. Siinä olisi ihan hyvä haulikkoholli ollut, mutta oottelin, että se istuu siihen, mutta näkyy lentävä sinne kauas horisonttiin. Mutta tosiaan nyt tultiin tähän autiotuvalle ja syöttiin vähän lisää ja me tosiaan näissä kyttäysjahtihommissa käytetään yleensä aina naamioverkkoa ja monesti teeripassissa noita teeren kuviakin, niin katsotaan vähän seuraavaksi, että miten niitä viritellään. Ja meillä on nyt tämmönen Bear Clone naamioverkko, näitä on eri kokoisia ja eri värisiäkin kauppassa saatavana, niin tämä mikä meillä on paitsista saatu, niin paitsi verkkokaupasta, niin tämä on 2,4 kertaa 3 metriä. Niin katsotaan vähän, että miten tämä viritellään ja mitä pitää ottaa huomioon viritystä tehtäessä. Niin. Naamioverkko on saatu pois paketista ja näitä on tosiaan hyvinkin eri värisiä. Ja tämä, mikä meillä on tällä hetkellä käytössä, niin
Tämä on toiselta puolelta vihreää ja toiselta puolelta tuommoinen ruskehtava harmaa. Niin laitetaan tuo ruskehtava harmaa tuonne suolle päin, niin se ehkä vastaa paremmin tätä meidän maaston väriä. Ja näitä tosiaan kun on eri värisiä, niin vähän voi sitten oman passinpaikan suhteen sitten valita se omaan väriin. Ja eri kokoisia on, niin meille riittää, kun ollaan itse passissa yksinään, niin riittää tämmönen vähän pienempikin. Ja kunhan saadaan nuo aseet ja kameravehket tuohon suojaan, niin riittää erittäin hyvin. Ja tätä kun aletaan virittelemään, niin meillä on sopivasti tässä tämmönen puumissa annetaan oksia, niin saadaan hyvin kiinni tämä kamoverkko. Ja mille korkeudelle tämä sitten laitetaan, niin laitetaan semmoiselle korkeudelle, että vielä nähdään tuolta yli, että jos vaikka teeriä lentää, niin ei tarvitse kurotella tuolta yli. Että jos istuu tai on vaikka polovillaan, niin pystyy sitten sen mukaan sitten laittamaan. Nyt otetaan vielä vähän tuosta noin. Ja noin, toinen puoli on kiinni ja sitten vielä toinen puoli. Meillä oli tuommoinen maapuu, mitä saadaan tarvittaessa sitten siirrettyä, niin ei tarvii, eihän sitä saakka katkaista mitään noita tuoreita oksia ja puja. Otetaan tuosta vähän lähemmäksi ja katsotaan vähän katsotaan sopivaa etäisyyttä. Tuossa alkaisi olla aika läheinen, niin ei muuta kuin mukautetaan se siihen ja sen verran laitetaan kirjalle, että ei tuuli hirveästi heiluttele. Tuohon noin. Näin, niin se on oikein hyvä. Hyvä siinä. Sitten ei muuta kuin että vähän tuota ylimääräistä tänne sisäpuolelle, mutta siihen ei tuuli heiluttele. Ja tähän sitten voidaan tarvittaessa viritellä kameroille omat paikat ja sitten vaikka kiväärille, jos tuosta halutaan tuosta sivusta tai alta ampua mahdollinen riistaeläin. Tämän kummosempahan tämä ei ole. Suojaa hyvin tätä liikettä tässä verkon takana, jos tulee. Niin muuten se teeri aika hyvin esimerkiksi näkee sen meidän liikkeen ilman tuota verkkoa. Nyt kun naamioverkko on viritetty tähän oletetulle passipaikalle, niin seuraava homma on virittää nämä teeren kuvat. Meillä on mukana tällä kertaa 4 tämmöistä Per Clone teeren kuvaa. Ja monesti kysyit, että kuinka monta teeren kuvaa kannattaa laittaa, niin sanotaan, että alkuun pääsee semmoisella 2-5 kuvalla. Tietenkin enempää jos laittaa, niin ei haittaa, mutta niillä pääsee hyvin alakkuun. Ja teeren kuvahan täytyy täyttää. Itse käytän joko sammalta tai sitten kotona täytän jo jollakin sanoman lehellä. Niin kotona kun täyttää, niin pääsee sitten nopeammin laittamaan kuvat haluamman paikkaan, mutta sitten viipi enemmän toki tilaa repusta. Mutta sitten kun näitä teerenkuvia lähdetään laittelemaan tuonne joko puuhun tai maahan, niin yleensä laitan itse tuommoisen käkkärämännyn latvaan tai sitten tuommoisella maapuulla nostan hyvinkin näkyvälle paikalle. Katsotaan tuossa vähän myöhemmin, että minkälainen paikka on hyvä. Jos puuhun haluaa korkealle nostaa, niin esimerkiksi sijoittaa naru tai siima kiveen ja heitetään korkean puun oksa yli ja sitten sijoittaa tähän lenkkiin se narunta siiman pää ja sitten vedetään ylös, niin se siellä sitten hyvin pysyy. Ja sitten jos laitetaan tuonne puun latvaan, niin sitten vaan laitetaan tänne täyttöaukkoon täältä kiinni sitten, niin se siellä pysyy hyvin oikeassa asennossa. Ja lähdetään katsomaan, että miten nämä viritellään käytännössä. Tällä kertaa täytetään teeret sammalella ja saavin melko täytteen nämä laitteet, niin se näyttää enemmän semmoiselta isommalta profiililta. Niin eli sammalta täyttä ja sitten vetoketju kiinni, niin sitten voi vähän möyhe semmoisikin hyvän näköiseksi. Ja sitten kun on kuvat valmiina, niin sitten lähdetään laittamaan tuonne passipaikan läheisyyteen. Seuraavaksi kun aletaan virittelemään näitä teeren kuvia, niin mietitään, että halutaanko se teeri houkutella haulikko vai kivääriholille. Ja meillä ajatuksena tällä kertaa houkutella teeret tähän haulikkohollille, eli tähän 10-30 metrin päähän. Ja laitetaan tähän ihan 20 metrin päähän tuosta passipaikasta nuo kuvat, niin ei ainakaan haulikkoholli sitten liian pitkäksi. Niin tässä oli tässä teeren selässä tämmönen lenkki, niin laitetaan tämmönen maasta löytynyt puu. Niin laitetaan tämä tähän riippumaan. Periaatteessa onnistus täältä vatsan kauttakin
tuosta, mistä laitettiin tuossa ammalle, niin tuonnekin työntää tuo keppi, mutta kokeilepa, miten se tästä onnistuu. Sehän näyttää oikein hyvältä, niin annetaanpa se olla siinä ja viritellään sitten seuraavaa. Nyt kun kolme teeren kuvaa on saatu näkyvälle paikalle tuonne puitten yläpuolelle, niin laitetaan vielä yksi teeren kuva tähän maahan mättään päälle näkyvälle paikalle tämmöiseen rauhalliseen asentoon. Ja sitten kun teeren kuvat on laitettu silleen kuitenkin sopivasti hajalle, ettei ihan metrin välein, niin sitten päästään odottelemaan teeriä. Ja nämä kannattaa kuitenkin hyvissä ajoin laittaa ennen auringon nousua, niin ei sitten häiriä sitä teerin mahdollista lentoa sillä aamulla. Ja tämä on semmoinen meillä perusrutiini, kun teerenkuvia käytellään, että hyvissä ajoin tullaan ja viritellään sille hyvälle ja näkyvälle paikalle, niin se on semmoinen hyvä lähtökohta tähän hommaan. Retkellähän pitää muistaa aina välillä syödäkin ja aletaan seuraavaksi tekemään retkikeittimellä lettuja. Lettutaikina on jo etukäteen valmistettu ja aletaan sitä tekemään tämän retkikeittimen avulla. Meillä on käytössä tämmöinen Hakhusin T14 retkikeitin, joka pitää sisällä itse keittimen, tämmöisen 1,4 litran keittoastian ja sitten itse tuommoisen jalan, joka pitää tuota erikseen hankittavaa kaasupatruunaa ja koko keitintä tukevasti pystyssä. Ja aletaan katsomaan, että mitä tuote pitää sisällä ja miten tätä käytetään. Ja tämä on itsellekin ihan uusi tuote, niin lähdetään katsomaan, että minkälainen tämä keiti on käytännössä. Eli pussukan sisältä löytyy tämä keittoastia, jossa on kansi. Kansi lähtee siitä auki. Sitten sieltä löytyy tämä taittuva jalaka. Ja sitten täältä löytyy tämä itse keiti. Ja tämä keittoaste, tässä on tämmöinen näppärä kahva, mistä saapi kiinni. Ja tuolla alla on sitten nuo lämpörivaat sitten myös, että saadaan nopeammin esimerkiksi vesikeittymään. Ja aletaan seuraavaksi katsomaan, että miten tämä pakkaus sitten kasaattaa. Eli käydään vielä läpi kertauksena nämä meidän tarvittavat osat, eli kaasupatruuna, keitin, keittoastia, mikä voi toimia myös ruokailuastiana, kansi ja tämä taittuva kolmijalaka. Ja lähdetään kassaamaan tuotetta sillä tavalla, että kierretään tämä keitin tähän kaasupatruunan kiinni. Eli siellä on kierteet molemmilla puolilla ja ei muuta kuin lähdetään kiertämään. Se on siinä. Sitten laitetaan tämä taittuva kolmijalaka tähän paikalleen. Eli laitetaan jalat oikealle paikalleen ja sitten vielä tämä näin. Ja se on siinä. Nyt kun meillä on jalaka, kaasupatruuna ja keitin valaamina, niin sitten laitetaan seuraavaksi itse keittoaste. Eli se laitetaan sillä tavalla, eli otetaan tuosta oikea kohta. Tuossa on tuommoiset omat kiinnikikohat ja sieltä sitten painetaan ja kierretään. Noin. Se on siinä. Ei lähde vaikka nostamaan. Se on siinä. Ja sitten ei muuta kuin aletaan suunnittelemaan, että mitä ruokaa me tehtäisiin. Ja tällä kertaa kun me tehdään niitä lettuja, niin me ei välttämättä tätä keittoastetta tarvitakaan. Me ruvetaan tekemään sillä tavalla, että otetaan vielä tämä itse keittoastia pois. Ja käytetään tämmöistä adapteria. Ja tämä adapteri on tarkoitettu tuohon paistinpannun tai kattilaan. Niin me tarvitaan tämä tähän keittimen ja tuohon paistinpannun väliin. Ennen kuin tämä adapteri laitetaan tuohon keittimen päälle, niin meillä täytyy nämä tuet kääntää tästä kohti keskusta. Niin se kattila pysyy siinä sitten paremmin. Näin. Ja sitten vaan tuossa on tuommoiset hahlot, niin laitetaan tuohon keittimen päälle. Ja paistinpannuna meillä tosiaan on käytössä tämä Hakhusin paistinpannu, niin käännetään ripaa paikalleen ja sitten laitetaan tuolla lukitsijalla tuo, niin pysyy tuo
kahva tuossa, niin ei käänny itsestään sitten paistosuorituksen aikana. Niin. Sitten se paistinpannu tuli vaan tähän näin ja se pysyy tukevasti omalla paikallaan. Ja tässä täytyy huomioida, että tämä kaasupatruuna alla on nuo jalat sitten tukevasti maassa ja maa on tasainen, niin ei varmasti kaavu vahingossakaan. Ja seuraavaksi ruvetaan sitten paistohommiin. Noi. Nyt kun on tuli päällä, niin vähän laitetaan pienemmälle tuota kaasua. Noi. Sitten laitetaan paistinpannu siihen tukien päälle ja sitten laitetaan seuraavaksi pikkusen margariini. Nyt kun letut on paistettu, niin ei muuta kuin lähdet tähän sisälle syömään, niin ei ihan palenuta tänne ulos. Tälle ensituntumalta niin retkikeitin kyllä vaikutti erittäin hyvältä, että pikkusen tosiaan jos tuota tuulta on, niin kannattaa melkein valita semmonen suojansa paikka, mutta paistinpannu ja kokonaisuusentokeitin niin erittäin hyvä ja pienen tilaan menevä, niin eiköhän me tätä käytetä jatkossakin. Hän näytti tipahtava. Ei kiikarista nähnyt ihan tarkkaan, mutta tuli se alaspäin lähti. Tuossa on pikkusen noita oksia eessä, niin vähän pelotti, että osuuko oksa, mutta tuossa tuommoinen nyrkin kahden mentävä reikä. Niin kiikarissakaan ei näkynyt mitään, niin uskalti sitten ampua. Niin. Lähdetäänpä kahtomaan, että löytyyhän siitä, mistä pitää. Ennen kuin lähdetään hakemaan teertä, niin käydään vielä tuo tilanne nopeasti läpi, niin vielä muistetaan, mitä tapahtui. Niin. Tulin tosiaan tähän aukon laittaan ja tuossa on tuommoisia isoja mäntyjä, niin siihen heti pölähti 50 teertä ja siinä oli pikkusen puita eessä, niin yritin lähestyä ja laittaa kamerat kuvaamaan, vaan ei ne sitä kestänyt. Että just kun sai kamerat vireeseen ja linnut ristikko, niin silloin ne lähti ja siihen yksi teeri vielä tuli noin parin sataa metriä, mutta se oli yhtä arka ja näin minnepä ne lähti lentämään ja alkoi puluputus kuulumaan, niin lähdettiin lähestymään ja huomasin 230 metristä, että siellä ne on. Ja tämmöistä kauheita ryteilikköä, niin ajattelin, että semmoinen 50 metriä jos päässyt, niin hyvä on. Ja se me lähestyttiin ja siitä se löytyi semmoinen hyvä ampumapaikka, mistä päästiin vielä kopasemmaan. Niin. Ja näytti sattuvan, niin erittäin hyvä homma. Löytikö tipu? Niin hyvä. Kateeltiin, että missä se on, vaan ei meillä ole löytynyt. Vähän puu alta kateeltiin, niin. Niin. Olipa jännä tappaus. Tähän tulin Rikin kanssa ehtimään tätä teertä ja aluksi kahtoo vähän eri puu, missä se oikeasti olikin. Ja
No teeri löytyi ja sitten mä, että mikä se pölähti, niin kattoon, niin muutama teeri lensi yli ja tuohon viereen tuli 70 metriä, niin varmaan kymmenkunta sattui enemmänkin olla teerejä. Suuri osa oli ukkoteerejä. Sitten taas rupesi hieroutumaan, että rupesi ampumaan ja kamerat vireeseen, niin eikä hän lähtenyt lentoon, vaan yksi ukkoteeri tuonne jäi vähän kauemmaksi, olisiko joku 100 metriä. Löydetti sen verran aukkoa tässä oksista, niin päästiin poksattamaan. Tämä akkateeri, mikä ekana ammuttiin, niin tosiaan tuossa rintapäästä mennyt luoti sisään ja sen verran räjäyttänyt, että tuli suolet pois, jos ne ei oikein pahasti muuten pois. Ei vähän siinä. Lähdetään kahtumaan, löytyykö se ukkoteeri samalla lailla, niin sen jälkeen joudutte jo pois tänään. Niin. Oikein niin. Mahtava homma. Ukkoteerikin löytyi ja luoti oli lävistänyt tuosta kaulan tyveestä rintapäästä. Aikanaan siihen mihin tähtäsinkin, niin ihan ok osuma. Ja äkkiseltä näyttäisi, että vaikka iso teeri onkin, että ruskeata on sen verran, että olisiko kuitenkin poika lintu. Kolmas sulka kuitenkin on vähän lyhyempi kuin nuo muut. Niin. Mutta eipähän siinä erittäin loistava reissu loppujen lopuksi, vaikka aluksi näytti, että ei lintuja löydy ja arkoja, ettei päästä ampumaan, mutta kaksi teertä kumppakin sukupuolta niin kruunasi tämän reissu viimeisen päälle. Eipähän siinä. Kiitos kun katsoit videon ja jos tykkäsit, niin panhan peukkoon ja kommentoi ja tilaahan kanava, jos et ole vielä tilannut. Me jatketaan seuraavan videon pareissa. Se on moro!